Shake this star. Snickers ice cream. No niin, morjesta morjesta, arvoisa rakas ystävä. Hienoa, että sä oot tullut kattoo mun videoa. Sulla on varmaan ihan hyvä päivä ja hyvä hetki siinä. Mutta, niin, mitäs tällä kertaa tehdään? Nyt testataan. Tiditiditi, Snickersin jäätelöversio. Kutittaa nenä. Vitsi. Niin kuin just niin kuin sopiva hetki, just kun mä niin alan maistella jäätelöä, niin alkaa kutittaa nenää. Ei ole niin kuin yhtään hyvä juttu tällä kertaa. No, parhaat olla valittamatta, mulla asiat kuitenkin ihan hyvin. Snickers jäätelö tässä näin. Tällainen tuote. Alkuunsa haluan sanoa semmosen, että Snickers suklaapatukat, ne on erittäin hyvä patukka, tykkään kyllä. Yksi menee kyllä ainakin top 5, jos ei peräti top 3, niin Snickers, suklaapatukat, suklaapatukoista. Ja mä oon sitten joskus syönyt jäätelöistä Mars-versioa, kun on Marsista jäätelöversio, niin sitä mä oon joskus syönyt. Mutta tätä Snickers-versioa en oo syönyt. Ja mä en tiedä, onko tää kuinka uusi tuote, varmaan on ollut kauemmin, mutta mä en oo huomannut tai ostanut. En tiedä, mutta mä nyt vähän niinku pyörittelen tätä jäätelöä, mä en tiedä miksi, älä vaan kysy, mutta no, maistetaanko vähän jäätelöä? Snickersin tää tuttu pähkinäisyys maistuu tässä, että kun Snickers patukaa syö, niin siinähän maistuu se pähkinämaku aika voimakkaasti, niin maistuu tässäkin hyvin se. Hyvin tyypillinen Snickersin maku siis. Mitä nyt voi Snickers jäätelöltä odottaakin? Että aika loogista kyllä, mutta mutta kuitenkin, jatketaan. Tää on kyllä hyvää. Tää on kyllä tosi hyvä jäätelö. Joo, mutta mä annan tälle kuitenkin kaikesta hyvästä mausta siitä, että on oikeasti hyvä ja Snickersin makuinen pitää. Se on hyvä niin ja pähkinäinen maku on hyvä. Mutta kaikesta huolimatta mä en anna tälle enempää kuin ja sanon jaa. No joo, kyllä mä sanon. Pidetään vielä hetki jännitystä yllä. Mitä veikkaat? Mietin mielessäsi joku. Mitä sä veikkaat mua antavan arvosanaksi tälle? No. Mun arvosana on 4/5. Mä tykkään tästä todella paljon ja mä olisin odottanut, että mä olisin antanut tälle oikeesti niin kuin sen 5/5, mutta ei tää ihan yllä 5/5. Niitä on viime aikoina jaeltu vähän liian leväperäisesti niitä 5/5, niin ei voi, tää ei mene ihan samaa sarjaa. Mä niinku tässä ajattelin, kun mä tätä avasin tätä pakettia tai sillä, niin mä mietin, että tuleeko tästä taas niinku tylsää, että 5/5 joka jaksossa melkein, niin mä ajattelin, että tuleeko tällekin nyt 5/5, mutta ei tää yllä siihen asti mun asteikolla, että kyllä tää 4/5 jää. Joo, mut hyvä on. Kyllä, ei tää huonoa. Mut kyllä mä tässä niinku Snickersista voi sanoa, että kyllä se patukka on parempi kuin tää jäätely. Että jotenkin tää ei oo niin hyvä tässä, mutta no, ei mitään. Hienoa, että katsot videon loppuun asti. Oikein mukavaa päivän jatkoa sulle. Morjesta, nähdään viikon päästä taas. Moikka!